Kello on tulee yö 2. No niin, terve. Kello tulee juuri yö 2. Ajattelin pelata tällaista peliä. Kun tällaista jotain siistiä peliä. Ja just. Ja me yritetään lähettää tää YouTubeen. Aika moni ei tykkää tästä kanavasta. Mut me suunnitellaan tänä yönä tämä kanavaan. Ja kaikki asetuksia yritetään laittaa yhdessä. Paitsi kun mä en osaa. Mooses. Tossa on kun on Mooses. Puhu Mooseksen kieltä. Voisitko olla hiljaa? Mä haluan 200 kolikkoa tässä videossa. Mä ainakin pelaan tätä niin kauan, että mä saan. Turpa kiinni. Mooses. Nyt on yön muut herää. Vittu, mä vaihdan autoa. Vittu, kun toi yksi idiootti vois lopettaa. Vittu, turpa kiinni. Eikö sä hakata turpaa? Tulee pakku. Mitä teet? Voi paskaa. Mitä? Aina monta vuotta mä oon. No. 11. Ai no, mä oon 100 miljardia. Karsee eläin. Karsee eläin. Kyllä. Älä pyydä Moosesta tänne missään nimessä. Joo, minä en pyydä Moosesta. Paitsi kun Jesse puhuu koreaa. Kuka? Mitä? Ei oo puhunut. Älä puhu koreaa. Monenko kolikoita sulla on? 178. Jo nostaa se, kun mä oon 200 jotain. Sinua tätä. Ostan tätä. Ostan jonkun auto. Mä haluan kerrota autot, kun Lukalla on ihan saatanasti autoja. Kua. Just. On ihan paska. Nyt jos tää lähetetään yötupeen, niin arva mikä kanava olisi aika hyvä. Me tehdään tästä nyt tällainen ensimmäinen osa. Ja huomenna aamuna me tehdään toinen osa. Eikö niin, Jami? Tehdään varmaan 3 osaa tässä pelissä. Me tehdään joskus muulloin jotain videoita. Mutta jostain muusta pelistä sit. Vlogista. Tehdään oma vlogi. Se vlogi on aika siisti. Muista sanoa sitten videoittanut se morjesta moi. Okei. Mikä pieni. Sitten voit sanoa oman pelin nimessä. Vaikka se sun Growtopia nimessä, niin sekin käy just näissä Mun nimi voisi olla, mä keksin ihan ite, ettei muut. Noniin, nyt ostetaan, mennään ostaa. Uusi rata saataville. Alokas Leili. Ostaisinkohan? Kumman ostat radan vai uuden auton? Eikä se rata olisi vähän parempi. Mä tämän se pyörä. Joo, mä ostan Alokas Leilin. Mutta morjesta. Mikäs se onko? Alokas Leiri. Ja no, nyt mun on pakko lopettaa tää video. Moikka! Hei.